Moi! Tänään teroittaa puukko. Eli itse asiassa tämä samainen roselli, joka jo tällä videolla esiintyy tässä jokunen vuosi takaperin. Eli mä en ole ton videon jälkeen tehnytkään kunnon terotusta tälle kyseiselle rosellille ja ajattelin, että nyt olisi korkea aika. Eli mä käytän tätä oikeastaan pelkästään nahan leikkaamiseen tuolla mun verstaan puolella. Mä ajattelin tänään oikeastaan tarkistaa ihan, että pitääkö mun omat puheet paikkansa. Sillä nimittäin tämä rosellin UHC-teräs ei missään tapauksessa ole se kaikista helpoin terotettava. Ja mä oon kehunut tässä viime aikoina kovasti tätä Minosharpin 240. Eli siinä on vähän semmoinen poikkeuksellinen kritilukema, aika vähän on niin sanotusti 240 kiviä. Mä oon tituleerannut parhaaksi kiveksi tämän Suoheron LD21, joka on 180 karkeuksineen. Ja mä oon huomannut, että hitsi sentää, että tämä Minosharp puree älyttömän hyvin, jopa paljon tehokkaammin moniin metalleihin. Mä en ole tähän rosellista testannut, niin nythän se tulee testattua. Samalla katsotaan, että miten tämä Minosharpin tonni toimii, sillä tämä on yksi niistä mielenkiintoisimmista ja mukavamman tuntuisista tonnikivistä. Puukon terotus on itse asiassa äärimmäisen helppo operaatio. Sitä moni ihan turhaa niin kuin pelkää. Sulla on viiste, joka sulle on annettu, ja sen jälkeen sä vaan käytät sitä viistettä hyödyksi. Enemmänkin se on kiinni, että sulla on oikeat kivet, ne puree siihen metalliin, koska jos puukko on päässyt huonoon happeen, sä joudut poistamaan sitä yllättävän paljon metallia. Mä ajattelin, että tänään mä terotan tuossa vieressä altaan puolella ja katsotaan siinä, että mitä niksejä mä nyt käytän tämmöiseen puukon terotukseen. No niin, nyt ollaan valmiita lähteä liikkeelle ja täältä ei enää kuplia noussut ollenkaan tästä 240. Mä oon tämän tasoittanut ja täytyy sanoa, että tämä ei missään tapauksessa ole helppo tasoittaa. Mä en oikeastaan näitä ihan karkeimpia työjuhtia tasota ollenkaan. Mulla näkyy tällä toisella puolella tommoset suhteellisen syvät skradut, kun mä oon jotain korjannut siinä, mutta nyt sitten kun lähdin tätä puukkoa tässä korjailemaan tai teroittamaan tässä tapauksessa, niin päätin sitten tasoittaa ja mä käytin timanttia. Mulla oli Atomasta 40, sillä tämän saa niin kuin hyvin hoidettua, mutta nyt meillä olisi tässä työstettävänä tämä rosellin UHC-teräksinen puukko. Tätä terästä tituleerataan aika hankalaksi terotettavaksi ja sitähän se varsinkin on, jos nyt niin kuin jollain hiukan heikommilla ja hitaammilla kivillä lähdet tätä terottamaan. Eli millään temukivillä tätä ei saa kyllä käytännössä mitään aikaiseksi tähän ja muutenkin katsoisin pykälää parempaa kiveä aina kun lähdetään näitä työstämään. Puukon terotuksessa ei oikeastaan ole mitään ihmeellistä niksiä. Tämähän on äärimmäisen yksinkertainen operaatio. Kuten olen monesti sanonut, niin ihmiset ihan turhaa pelkää tätä hommaa. Eli kun puhutaan puukosta, niin meillähän on tässä valmis viiste, jonka se puukon tekijä, seppä tai kone on siihen työstänyt ja siellä ei ole mitään toista viistettä tuolla kärjessä, semmoista mikroviistettä, secondary beveliä, V2, sillä on monta eri nimeä. Silloin on tarkoitus saada aikaiseksi tasainen viiste ihan tonne loppuun saakka, molemmin puolin terottaen. Lähdetään liikkeelle. Tämä puukko on älyttömän helppo terottaa, hela ei pääse vaurioitumaan, eli koska tämä on terän viiste on työstetty tällä tyylillä. Ja mä lähden vaan liikuttamaan nytten. Muista, että aina se tehokkaampi vaihe on, kun sä menet niin sanotusti terää kiveen työntäen. Löydät tästä aiheesta paljon keskusteluja tyyliin kevennä toiseen suuntaan mentäessä. Ne on ihan höpö kommentteja. Kukaan ei rupea tässä mitään keventelemään, eli ei muuta kuin liikekäyntiin vaan. Eli mä teen ensiksi tämän tasaisen osuuden tästä. Kyllähän mä heti pääsen näkemään, että se ottaa tämä kivi. Onko se nyt sitten riittävän tehokas tälle? Se jää nyt sitten nähtäväksi. Sitten mä käännän toistepäin. Tässä on hyvä, kun saa tuon niin sanotusti kiven pinnan rikki. Silloin se taika lähtee tässä tapahtumaan. Se ottaa tavaraa irti,
mutta mä näen tuollainen muutaman virheen, mikä tuossa mun perässä on, että mitättömän pieni tommonen chippi on siitä lähtenyt. No sitten katsotaanpa se puukon terotuksen ehkä se hankalin vaihe, eli tylsin alue puukossa yleensä on aina tämä kaaren alku. Ei niinkään kärki, vaan juuri tämä alku, että siinä porukat ei monesti osaa löytää sitä tekniikkaa, millä se tehdään. Niin mä puhun keinuttamisesta. Me lähdetään puukkoa keinuttamaan. Tämä puukko on älyttömän helppo, koska tämä viiste on yllättävän pitkä. On puukkoja, jossa se on todella lyhyt, niin silloin sitä keinuttamista on hankala tehdä niin kuin takuun varmasti oikein. Eli mä annan painetta tavallaan tähän kaaren kohdalle, jolloin se niin sanotusti tukevasti lähtee siinä liukumaan ja koskettaa yhtä lailla tasaisesti niin kuin suoraa aluetta terottaessa. Kun on muutaman liikkeen tehnyt, voi katsoa, että lähtikö se ottamaan oikein. Se otti mulla niin, että täällä ylhäällä näkyy nytten vanhempaa skradua, alaosa on kunnossa. Kärki ei mulla mennyt ihan nyt heti oikein, eli hiukan korkeampi liikerata sinne. Eli sitä joutuu hakemaan monesti ihan puukon kärkeä, että sä saat sen niin kuin fiksusti. Ja sitten toinen puoli, ei mitään muuta kuin laittaa keinu keinumaan. Ja taas pieni kurkistus tänne. Jälleen mä huomaan, että yläosaa ei ottanut täältä eikä ihan kärkeä. Sitä joutuu sitä kärkeä hakee ehkä enemmän. Ja äsken huomasin, että kun mä kärjen löysin, niin samalla tämä viisteen yläosa täältä meni kuntoon automaattisesti. Mä nyt varmistan, että siinä ei ole mitään. Ja kynsi oli se hyvä tapa kokeilla. Nyt mä en tunne täällä enää niin kuin mitään murtumia. Mulla on tuolla vähän vielä. Ja nyt kun me nähdään, että tämä pinta on tästä kokonaan auki, niin mä sanon, että tämä on nyt ehdottomasti nopeimmillaan tämä kivi nyt. Eli tämmöiseen puukon täydelliseen terotukseen niin kuin karkeasta kivestä hienompaan, niin tähän voi mennä niin kuin pidempikin aika. Eli pidemmällä mä tarkoitan, että voi hurahtaa helposti puoli tuntia tai enemmän. Keittiöveitsissä harvemmin saa kulutettua semmoisia aikoja. Tasaisesti kun ottaa molemmin puolin, niin ei pääse syntymään mitään vänkyröitä ja vastaavia outoja jälkiä. Mä teen usein hyvin lyhyillä pätkillä, että mä en samaa puolta terota kovinkaan pitkään. Ja seuraan oikeastaan sitä terän kulumaa. Viiste on aika hyvä, kärki on keskellä. Eli just puukon kärjestä näkee tuosta keskeltä, että ootko ottanut liikaa jommalta kummalta puolelta. Sillä nyt ei ole käytännössä mitään merkitystä muuta kuin tämmöinen pieni visuaalinen seikka. No nyt on aika hyvä. Nyt meillä on karkean kiven jäljet siinä selkeästi näkyvissä, mutta itse asiassa puukko on nytten käytännössä terävä. Tällä tekisi nyt jo suurimman osan askareista. Mutta toki mä tunnen nyt, kun mä en ole yhtään viimeistellyt tätä teräsuuta, niin tunnen täältä kierteen jämiä vähän niin kuin sojottaa sinne sun tänne. Nyt voisi sanoa, että Minosarppisen korjas, jouduin tekemään duunia, en katsonut kellosta paljon mulla tähän aikaa meni, mutta kyllä mä sanon, että 10-15 minuuttia meni helposti tällä kivellä. Eli oma arvio on, että Suohiron LD21 180 karkeuksinen kivi, toki jo sen karkeutensa kautta olisi ollut tässä tapauksessa nopeampi. Mutta mä tykkäsin nyt kokeilla tätä, että kuinka tämä toimii. Ja kyllä Minosarppi hoitaa omansa jopa haasteelliselle metallille ilman muuta. Mutta nyt päästään sitten sinne paljon mielenkiintoisempaan osioon. Pääs huuhtasen tämän pois. Noin. Eli mulla on nyt täällä tämä Minosarppi tonnikivi. Eli
Tämä on se kivi, mitä mä oon ehkä näistä minosarpeista kaikista eniten käyttänyt. Tässä on älyttömän hyvä tuntuma. Oikein mä sanoisin fantastisen hyvä tuntuma. Mutta sitä en ole tullut testanneeksi, että kun on vaativa metalli kuin nyt tämä Rosellin UHC, pystynkö mä saamaan nois graadot pois nyt tällä tonnilla? Mulla ei ole mitään kärryä siitä, en ole kokeillut vielä kertaakaan tämmöistä operaatiota. Nyt laitetaan testiin. Lähdetään liikkeelle. Tän kiven pinta aukeaa tosi helposti ja nyt huomataan jo äänistä. Tämä on semmoinen tosi mukava liike ja tämä pinta lähtee tästä pian liikkumaan. Ja me nähdään nyt kyllä jo, että metallia irtoaa. Mäpäs käytän nyt samaa tekniikkaa. Mulla on nyt periaatteessa käytän nyt vaan oikean käden tekniikkaa. Yhtä lailla mä voisin kääntää sen tälle puolelle, mutta nyt tuntuu, että toimii tällä hetkellä nyt oikeakätisenä tämä, että mä vaan vaihan vähän suuntaa ja puolta. Toimii tämän puun kanssa älyttömän helposti. Eli tosiaan vielä kertaalleen nyt kaikille, että keinutetaan. Eli se keinuu vähän niin kuin itsestään. Vaatii ne pari sormea täältä, että sä saat sen paineen siihen. Ja kyllä mä tunnun, että mä painan tuolla peukalollakin, että mulla on koko ajan sillä 5 puolella se paino. Ja sitten vaan haetaan sen puukon aidon kulman mukaisesti se tavallaan niin kuin kulma. Eli nythän se suurin virhe, mitä terottajat tekee näihin puukkoihin, kun ne käyttää jotain pieniä timanttilastoja ja vastaavia, niin ne pyöristää automaattisesti tätä reunaa, kun ne lähtee niin kuin tästä työstämään. Ne ei pysty hyödyntämään sitä puukon aitoa kulmaa. Eli siinä muutetaan ja käytännössä aina heikennetään sitä leikkuominaisuutta. Nyt kyllä on semmoinen tuntuma, että nyt on oikeasti hyvä terä. Eli kyllä mä sanon, että reippaasti se alle 10 minuuttia mulla meni tohon. Että kyllä nyt kokonaisaika tässä menee sinne lähemmäksi puolta tuntia tässä operaatiossa. Että ei missään tapauksessa voi sanoa, että kaikista nopein puukon terotus. Mutta kaikkihan riippuu sitä metallista ja kivestä. Ja luonnollisesti, että kuinka paljon sitä painetta antaa ynnä muut ominaisuudet. Mutta tämä on nyt jo ilman mitään jatkojalostuksia niin todella hyvässä terässä. Kelpaisi kyllä ihan perus retkihommiin kummasti. Eli minosarppi oli kyllä maineensa arvoinen nyt tämä tonnikivi. Eli mä oon nyt tykännyt kyllä tämän kanssa. Joka kerta kun mä tätä käytän, niin mä oon tykännyt. No niin, mä laitoin vielä altaaseen tämän minosarpin 6-tonnisen. Eihän mä nyt puukon terotuksessa 6-tonnista käytä koskaan, mutta nyt ihan mielenkiinnosta haluan testata. Mulla on jäänyt tämä minosarppi 6-tonninen niin pienelle käytölle, niin mä haluan nähdä, että kuinka tämä hoitaa hommansa. Eli mullahan tosiaan puukkohommissa aina meneen tonnikivestä pastoihin. Eli mä hyppään yleensä luksoripunaisen pastaan tai 4 mikronin Jenden timanttiin. No kyllähän tää on ihan sulava liikkeinen, mukavan tuntunen kivi. Mä sanon, että keittiöveitsi hommissa varmaan ihan pätevä. Eli mulla on tässä nytten nahan kääntöpuolella, eli siellä mokkapuolella, karkeimmalla puolella Jenden 4 mikronin timantti, eli vastaan nyt karkeasti sitä 4 tonnista. Mä oon ehkä perusohjeiden vastaisesti laittanut todella paljon sitä timangia tähän, jolloin se on muodostanut mulle tähän tämmöisen mukavan mustan, tosi tasaisen kerroksen. Ja nyt mä tiedän, että mä oon tällä nyt jo terottanut yli 200. Aletaan olemaan siellä 250 veitsen tasolla. Eli tämä kertoo hyvin siitä timantin kestävyydestä, että kuinka pitkään se tuossa pysyy hyvänä. No niin, kyllä siellä on sitä ytyä ihan riittävästi. Okei,
Eli nyt mä tiedän, että nyt tästä tuli jo semmoinen karvanpoistotyökalu. Aina muistutan ihmisiä, että ei kaikkien terien tarvi olla karvanpoistokunnossa, että ne ei ole mitään paranajovälineitä. Terät kannattaa terottaa käyttötarkoituksen mukaan. Okei, kuisleikkaa paperia ja ok. Ja S-mutkakin syntyy, eli noin. Ja se on ehdottomasti puukoilla vaikeampi kuin keittiöveitsillä, mutta menee se siltä. Eli ihan perusleikkuujälki tässä on niinku kyllä ihan täydellinen mun tarpeeseen. Mä pärjään tällä veitsellä. Tää tuli ihan tarpeeseen tää terotus. Eli ei muuta kuin jatketaan. Moi!